Joo, moro moro. Tässä videossa mennään vähän katsoa tätä mun uutta takapihaparkkiä. Talvel mä vähän siin hypin, mut nyt en oo tälleen kesällä vetänyt siin mitään teille klipille. Siellä se on näkyy. Mä voisin tähän saa alkuun vähän esitellä tätä parkkiä tälle. Mennään kattoo. Sieltä tulee vähän vauhinlähtöä. Sitten tässä on tämmönen aikiso boksi. Sitten siinä on aika tällainen jyrkkä ländi. Sitten siellä heti lisää boksia. Sitten tämmönen vertti päätykaari. No niin, täällä on nyt tällainen spänkki. Tää on hyvä turvallinen kaikille bäkkäreille ja muutenkin uusille tempuille. Eka tekee tähän. Sitten kun on tatsis tähän näin, niin sit voi siirtyä tänne isompaan boksiin. Ja kiskoa siitä yli. Eiköhän lähdetään ottaa nyt vähän jotain lämmittelyklippejä tähän vidiin. Joo, nyt otettiin vähän spänkkiin klippejä. Nyt siirrytään tonne päätykaareen. Nyt on kaari otettu haltuun. Nyt otetaan Monument Transfer haltuun. Eli tästä kaaresta. Tuohon boksin ländiin temppui. Tää video alkaa olla pikkuhiljaa paketissa. Mut mä heitän vielä tähän yhden tempun tähän vidiin. Ja se on semmonen kuin bäkkäri tohon spänkkiin. Lähdetään koittaa mitä tästä tulee. Tää video oli tässä. Nähdään ensi video parissa. Moro!